Varjojen sota, kun rukous ja rajatieto kohtasivat. Kuvittele tupa, jossa hämärä laskeutuu nurkkiin ja radiosta kuuluu vain rätinää. Ulkona paukkuu pakkanen, mutta sisällä vallitsee sähköinen hiljaisuus. Yhtäkkiä äiti säpsähtää. Hän kuulee eteisessä poikansa tutun naurun, vaikka pojan pitäisi olla satojen kilometrien päässä rintamalla. Kun hän avaa oven, eteinen on tyhjä, mutta sydämeen laskeutuu outo rauha tai jäätävä aavistus. Suomen talvi ja jatkosodan yliluonnollisia kokemuksia tutkittaessa paljastuu, että tällaiset hetket olivat tuhansille suomalaisille osa arkipäivän uskoa ja selviytymistä. Punainen lumipeite ja luonnon varoitukset. Jo ennen syksyn 1939 hyökkäystä luonto tuntui viestivän tulevasta vitsauksesta. Uskovainen kansa tulkitsi merkit Jumalan varoituksina. Monin paikoin raportoitiin, kuinka puhdas hanki muuttui silmissä punertavaksi, aivan kuin se oli imennyt itsensä verta. Taivaalle ilmestyneet kirkkaat ristit ja taivaan palot eivät olleet vain valoa, vaan ne nähtiin hengellisinä kutsuina parannukseen ja valmistautumiseen. Raja näkyvän ja näkymättömän välillä alkoi murtua jo ennen ensimmäistä laukausta. Etiäiset, jäähyväiset rajan takaa. Suomen talvi ja jatkosodan yliluonnollisia kokemuksia leimasivat kouriin tuntuvat etiäiset. Kun tieto rintamalta kulki hitaasti, moni koki saavansa tiedon rakkaansa kohtalosta suoraan sielunsa silmiin. Dokumentoidussa tapauksissa vaimot ja äidit näkivät sotilaan seisovan pirtissä tai istuvan penkillä tismalleen sillä hetkellä, kun tämä kaatui taistelussa. Nämä kokemukset täyttivät tiedollisen tyhjön. Ne olivat kuin hengellisiä sähkösanomia, jotka valmistivat omaisia pahimpaan ja vakuuttivat heidät siitä, että yhteys rakkaimpiin ei katkea edes kuoleman hetkellä. Auditiiviset enteet, sodan äänet ennen aseita. Visuaalisten merkkien rinnalla koettiin auditiivisia hallusinaatioita tai ilmiöitä, joissa sodan äänet kuuluivat ennen taistelujen alkua. Nämä kokemukset olivat usein paikallisia ja liittyvät raja-alueisiin, mutta niitä raportoitiin myös syvemmältä sisämaasta. Esimerkkinä mainittakoon Taavetti Kinnunen, jonka kerrotaan kuuleen Karjalan suunnasta selittämättömän sotatorven törähdyksen hyvissä ajoin ennen talvisodan alkua. Tällainen kokemus, jossa aistiärsyke ei vastaa fyysistä todellisuutta, on tyypillinen projektiivinen etiäinen. Se heijastaa yhteisön alitajuista pelkoa ja virittäytyneisyyttä. Ääni tulkittiin varoitukseksi. Idästä on tulossa jotain, mikä rikkoo rauhan hiljaisuuden. Gerda Ryti, valtakunnan hengellinen vartija. Eräs sotajan merkittävimmistä ja mielenkiintoisimmista hahmoista oli presidentti Risto Ryti puoliso Gerda Ryti. Hän ei ollut pelkkä presidentin vaimo, vaan syvästi hengellinen ja spiritualismista kiinnostunut nainen, joka uskoi rukouksen ja mielenvoiman fyysiseen voimaan. Hengelliset piirit. Gerda Ryti kuului sivistyneistön piireihin, joissa tutkittiin rajatiedon ilmiöitä ja uskottiin henkimaailman viesteihin. Hänelle usko ei ollut vain passiivista odotusta, vaan aktiivista vaikuttamista. Radiopuhe 1944. Kesäkuussa 1944, kun Suomen rintama horjui ja Neuvostoliiton suurhyökkäys uhkasi vyöryä yli, Gerda piti historiallisen radiopuheen. Hän kehotti koko kansaa pysähtymään rukoukseen joka päivä kello 12. Kollektiivinen voima. Gerda uskoi, että jos koko kansa keskittäisi rukouksensa ja ajatuksensa, se loisi henkisen muurin, jota mikään maallinen armeija ei voisi murtaa. Monet aikalaiset kokivat,
että rintaman ihminen vakiintuminen myöhemmin sinä kesänä oli vastaus tähän valtakunnalliseen rukoukseen ja huutoon. Unet ja varjelus. Raamattu rintataskussa. Suomen talvi- ja jatkosodan yliluonnollisia kokemuksia kertyi myös unista, jotka ennustivat tarkasti tulevat tapahtumat. Sotilaat saattoivat nähdä unessa tarkan paikan, jossa he haavoittuisivat, ja kotirintamalla vaimot näkivät unia pysähtyneistä kelloista. Usko konkretisoitui usein sotilaan rintataskussa lepäävään Uuteen testamenttiin. Tutkimuksissa on tullut esiin lukuisia tapauksia, joissa vihollisen luoti tai sirpale on iskenyt suoraan kirjaan, pysähtyen pyhien tekstien väliin ja pelastajan kantaensa hengen. Nämä eivät olleet vain sattumia, vaan uskovalle kansalle ne olivat todisteita suojeluksesta, joka kulki mukana silloinkin, kun kaikki muu toivo näytti hiipuvan. Yhteenveto. Usko pimeyden puskurin. Suomen talvi- ja jatkosodan yliluonnollisia kokemuksia voidaan pitää kansakunnan kollektiivisena selviytymismekanismina. Kun maalliset resurssit olivat lopussa, kansa kääntyi ylöspäin. Gerda Rytin johtama hengellinen rintama ja tavallisten ihmisten kokemat enteet loivat merkitystä sodan kaaokseen. Ne muistuttavat meitä ajasta, jolloin rukous oli yhtä tärkeä varuste kuin kivääri, ja jolloin jokainen merkki taivaalta saattoi antaa voiman kestää vielä yhden päivän. Vaiettu perintö. Sodan jälkeen nämä kokemukset painuvat marginaaliin. Jälleen rakennusajan Suomi katsoi eteenpäin, ja moderniin maailmankuvaan kummitustarinat eivät sopineet. Moni vaikeni kokemuksistaan peläten mielenterveytensä kyseenalaistamista. Vasta vuosikymmeniä myöhemmin, kun veteraanisukupolvi alkoi poistua, nämä tarinat uskallettiin kertoa ääneen. Yliluonnollinen kokemus on erottamaton osa sodan inhimillistä historiaa. Se muistuttaa meitä siitä, että ihminen on pohjimmiltaan merkityksiä etsivä olento, joka pimeimmälläkin hetkellä kykenee luomaan yhteyden toiseen ihmiseen, vaikka sitten rajan takaa tai taakse. Kiitos, kun katsoit ja kuuntelit tämän videon. Mikäli et ole kanavaa vielä tilannut ja nämä yliluonnolliset historialliset kertomukset tai tutkimusvideot yliluonnollisista ilmiöistä kiinnostavat, ota ihmeessä kanava nyt viimeistään tilaukseen. Ja toivon, että kerrot tästä videosta kaverille. Katso ja kuuntele myös aiemmat talvisodan yliluonnolliset ihmeet videot. Kiitän, kun viihdyit tämän videon parissa aivan loppuun asti. Ja toivon, että nähdään seuraavan videon parissa.